Hei, mistä mä voin ostaa taimia mun istutusalueelleni? Taimia voi ostaa vaikka metsänhoitoyhdistyksiltä tai puunostajilta. Yleensä uudistushakkuun yhteydessä kannattaa jutella heidän kanssaan, niin saadaan tosiaan järjestymään silleen viksusti. Voinko mä ostaa niitä taimia keneltä vain? Kyllä voit. Taimia voi ostaa kaikilta alueella toimivilta jälleenmyyjiltä ja he vastaavat siitä, että se on alueella sopivaa taimilaatua. No entä sitten, voinko mä tuoda niitä taimia jostain muuta tälle alueelle? Kyllä voit. Sillä, missä ne on kasvatettu, ei ole merkitystä, mutta alkuperällä on. Paljonko niitä taimia tarvitaan? Hyvänä nyrkkisääntönä on, että havupuita 2000 hehtaarille. Jos puhutaan koivuista, niin semmoinen 1700. Paljonko nämä taimat sitten maksaa minulle? Lähtökohtaisesti taimien hinta kulkee 20 sentin ja 40 sentin välissä. Mutta erikoisemmat taimet, kuten vaikka visakoivu, voi olla 2 euroa per taimi. No, minkälaisia taimia mun nyt tulisi ostaa sitten? Lähtökohtaisesti rehevämmälle maalle, missä on kasvusta kova kilpailu, tämmöinen isompi taimi on parempi. Kun taas kuvemmalla paikalla tämmöinen pieni menestyy yhtä hyvin. Entäs, mitäs puulajia mun tulisi ostaa? No, rehevimmille, kosteimmille paikoille kuusi on erittäin hyvä vaihtoehto, mutta jos mennään kuivalle kankaalle, niin mänty on silloin paremmin kasvava. Mistä mä saan hommattua istuttajia? No esimerkiksi metsänhoitoyhdistykset tarjoaa istutuspalveluita. Samoin myös varmastikin eri puunostajat tarjoaa samanlaisia. No, mitäs tuo istuttamistyö maksaa? Istutustyö maksaa noin taimen verran, eli puhutaan 500 euroa hehtaarille istutustyö ja 500 euroa hehtaarille taimet. Mitä mun pitää huomioida ennen istuttamistyötä? No, päätehakkuussa alalle jäävät oksat olisi hyvä kerätä pois, jonka jälkeen alalle pitää tilata maanmuokkaus. Ja istutustyö olisi hyvä tehdä mahdollisimman pian maanmuokkauksen jälkeen parhaan lopputuloksen saamiseksi. Kuka maanmuokkauksesta huolehtii? Maanmuokkauksesta huolehtii joka puunostaja tai metsänhoitoyhdistys sovitun mukaan. Mitä muita tapoja on uudistaa kuin taimien istuttaminen? Muita tapoja ovat kylväminen, missä alueelle tullaan kylvämään siemeniä, tai luontainen uudistaminen, mutta sen esityö täytyy tehdä jo hakkuuvaiheessa. Sitä ei pysty jälkikäteen enää tekemään. Miten kylvö tapahtuu ja paljonko se maksaa? Kylvämisessä ääksen perässä kulkee konekylvälaite, joka tiputtaa ääksen jälkeen siemeniä suoraan hyvään kivennäismaahan, josta ne lähtevät kasvamaan. Kylvön hintana on tietenkin maanmuokkauksen hinta. Tämän lisäksi konekylvästä tulee oma osuutensa ja siementen hinta. Siementen hinta on noin 600-800 euroa kilo ja hehtaarin alalle siemeniä menee noin 400 grammaa.